Automaattinen tallennus, aivan ennenkuulumatonta. Don't mad. Paskat-grafiikat! Mutta katso, mikä on heti ensimmäinen asia, mikä tässä mahdollisesti paistaa silmiin? Tää on tarkoituksella tehty ja selvästi tällaiseksi. Tää on, no, se miksi tää näyttää täältä on se, että tää on Xbox Livestä otettava peli ja tää tulee episodiformaatissa, niin nää jaksot ei vie mitään turhan paljon. Mutta sen kyllä kans huomaa siinä, että kun katselee näitä ympäristöä, niin jumalauta tekstuurit ei oo kyllä mitään silmänruokaa. No joo. Siis katso tota vitun puskaakin. Että niin kun ei oo kyllä mikään hirveän resurssiraskas peli sinällään. No ei. Mutta ei nyt tässä siitä olekaan kysymys. Sen takia mun mielestä justiinsa se Wolf-mangas ja The Walking Dead toimii tosi hyvin, koska niissäkään ei ole mikään tajuntaa räjäyttävät grafiikat, mutta koska ne on niin tyylitellyt, niin ne pääsee tavallaan vähän helpommin. Siis katso nyt, näetkö sä nää valastusefektit? Joo. Tuollaisia jumalata pikseleitä vaan tuossa maassa. Mutta ne pääsee kans vähän helpommin Pääsee vähän niinku koiran veräjästä. Niin, mä olin just sanomassa, että pääsee kuin koiran veräjästä siitä, että niiden grafiikat ei oo mikään maailman parhaat, kun ne on niin hyvin tyylitelty. No joo, jäänyt siihen seisoon ihmeessä. That was so surreal. Famously called film Little Pieces of Time. Color to chiaroscuro. Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black? I didn't fall asleep, and Ja tässä on hieman sosiaalista kommentaaria meidän älypuhelinkulttuurista. Hienovarasta. Victoria, why Arbus? Because of her images of hopeless faces, you feel like totally haunted by the eyes of mitäs those mulla sad tässä mothers on? and children. look at this crap. How can I show this to Mr. Jefferson? I can hear the class laughing at me now. Kaikki tulee nauramaan. Pystytkö sä mahdollisesti arvaamaan tuon valokuvan perusteella jo, että millaisessa koulussa me ollaan? Ei varmaan minkäännäköistä taidekoulussa. Joo, voi jumalauta, odotas vaan. Se katsoisin vähän näitä muita rooleja. Tää on salvasti joltain Steiner-koululta. Hei, kato kamera. I do love my analog camera. Take a selfie. No joo, vittu. Tän kanssa kyllä huomaa, jumalauta, ihan ihme hipstereitä tää koko luokka täynnä. Siis niinku, ensinnäkin katsoo millainen kamera näillä on. Just tommonen vanhan mallin polaroidikamera, jee. Ja siis, kato nyt mikä hipsterilöyhkä tosta opettajastakin lähtee. Ja yhtä helvettiä. Explains why Frank was Kerouac's photographic muse, and both were the great chroniclers. I believe Max has taken what you kids call a selfie, a dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift. Your generation was not the first to use images for selfie expression. Sorry. Get it? Self-expression, selfie-expression. Mä vihaan sua, opettaja! Miten sä pystyt heittämään noin huonoa läppää? Now, Max, since you've captured our interest and clearly wanted Tiedätkö mikä tosta tulee muuten mieleen? Paskat lipsinkit. tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits. Is there anybody here who knows their stuff? Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes, Stacy's such a a bitch. process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face. Ei, jumalauta tää dialogi. Kukaan ei puhu tosielämässä tolleen, ja jos puhuu, niin ansaitsee kunnon vittu läpsäsyn. Jenkeissä on aika monet puhuu tolleen. Ihan uskomatonta. Mua hävettää jumalauta tän pelin käsikirjoittajien puolesta. Mä voin kuvitella, että tämän käsikirjoittajana on toiminut joku keskikäinen jätkä, joka on miettinyt silleen, mites ne nuoret puhuu. Ai niin joo, LOL sad face, rufflemouth. Toi on aina parasta rufflemouth. We pwned their asses. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Miksi tällaisessa peleissä voidaan ikinä pelata millään kyynisellä persreijällä, mikä on valmiiksi ihan siisti? Mä en osaa mitään. Mä oon ihan huono, mä en tiennyt vastausta. Mä menen tänne nurkkaan häpeämään. Damn, they have carbon fiber tripods here. The ball head even has a pan lock. God, I'm such a photo nerd. Ai, miten niin? Jumalauta ihan... Even her school books are gift wrapped.
I can't believe she made fun of me in class. I should have known. She'll have better equipment than Black. Tää on tosi luotettavan näköinen kameramainos, kun toi hintalappu on kirjoitettu jollain MS Paintilla suurin piirtein. Jep. Luokan kiusaaja on ostamassa hyviä kameroita. This is definitely where cameras go to heaven. Oh man, they have those sweet ultrasonic lenses. And look at that vintage rangefinder. Vintage. Yhtä kuin... Kuuliko sä ton viimeisen lainin? This is definitely where cameras go to Katsotte, heaven. kuunnellaan sitä uudestaan, jotta me pystytään facepalmaan oikein ultrasonic kunnolla. lenses. And look at that vintage rangefinder. What? Ei jumalauta. Se mikä mä sanoin, että se yksi asia mitä mä niinku en pysty sietämään tässä pelissä ollenkaan on näitten jumalauta, se miten nämä hahmot käyttäytyy ja sitten ihan yleisesti tää dialogi. Tää dialogi on jumalauta juustosempaa kuin mun kyrpäni. Ja siinä on meidän paras kaveri Kate. Hi, Kate. Oh, hi, Max. Ei kukaan naiselle nimessä Max. No joo, mä itsekin mietin sitä ihan samaa silloin kun mä pelasin. Mietin, että mikä ton niinku koko nimi on olevinaan, jos sitä kutsutaan Maxiksi. Ei ainakaan Maxwell, ei ainakaan Maximilian. Niinku mikä helvetti se edes pystyisi olemaan. Mutta jumalauta, mä en tiedä miten tää meidän ystävä näyttää siltä, että se olisi ollut 3 viikkoa putkeen pystyssä nukkumatta sekuntiakaan. You seem quiet today. Just thinking too much. Maybe a little bit too much. I hear that. Wanna go grab a cup of tea and bitch about life? Thanks, but not today. I have to go to homework. Kuulostaa mahtavalta juttuseuralta. Haluatko mennä Mariseen elämästä? Heti ensimmäinen aihepiiri, mikä keksii. Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you. No, Victoria. Excuse us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. I didn't have any time. Way too much homework. Max, you're a better photographer than a liar. Now, I know it's a drag to hear some old dude lecture you. Old But life dude. won't wait for Tää on you to play jumalauta catch up. You're young, the 20. world is yours, Tai niinku blah, vielä blah, blah, 20-sillä. right? But you do have a gift. All you need is the courage to share your gift with others. And that's what separates the artist from the amateur. Valokuvat on ihan paskat ja mä oon tyhmä. Mä en vois. You didn't tell me how cute I looked yet. I was about to. I feel like you have to pass. Welcome to the real world. Taidekoulu on se maailman paras niinku esikuva todellisesta maailmasta. Jumalauta, siellähän on Ja maailman... perus Jackin pakko olla heti. Siellähän on jumalauta maailman niinku... Jumalauta tekopyhimmät ihmiset niinku, ja teennäisimmät ihmiset Splash taidekoulussa. water on my face and make sure I don't look like a total loser. So fucking boring. Tässäkin niinku jumalauta hakataan pelaajalle pään sisään ihan oikeasti sitä sanomaa niinku kerta toisensa jälkeen, että teinit on epäitsevarmoja itsestään ja tää on sitä vaihetta kun ne löytää itteensä ja mitä niinku ne haluu elämältä. That's so messed up. I should contact them to find out what I can do. As if I am. I wonder what actually happened to her. Jumalauta, sä löydät jostain ihmisestä hukkumisilmoituksen. Siihen reaktio on vaan, mitäköhän tollekin oikeesti tapahtuu. Mutta sitten kun siinä sanotaan, että joku vanha satama ollaan purkamassa. That is so fucking messed up, man! I cannot believe this shit! Niinku vähän taas jumalauta pielessä näitä hahmon reaktiot niinku tosielämän tapahtumiin. Kiitti helvetistä. Asshole. Empty. Good. Nobody can see my meltdown. Except for me. Meltdown? Meltdown? Tää jumalauta tekee kaikesta niin dramaattista. Jumalauta, opettaja kysyi multa vastausta kysymykseen. Mulla on ihan täydellinen meltdown menossa. I feel like the universe is taunting me everywhere I go today. It all started with that bizarro dream in class. Am I going crazy? Niin, koska unien näkeminen sen on niin uskomatonta. Pelat sellainen psykopaatilla tässä. No siltä se vähän vaikuttaa. I got the flu. Fuck you.
Tää on mitä maailman erikoisin tapa reagoida niinku jumalauta kaikkiin asioihin. I got the flu, fuck you! Tää maailmankatsomus, tai no ei tällä edes taita olevan maailmankatsomusta. Onks toi Illuminati? Mä katsoin ihan samaa. Oh! Illuminati confirmed! Ota kuva. Ei kun siitä varmaan voi. Joo ei, se on ainoastaan tohon noin. Mutta niinku tääkin, jumalauta, ei tän pitäisi olla mikään erikoinen juttu, että joku on piirtänyt tollaset niinku hauskat viikset ja lasipeiliin. Mutta tää heti ottaa se henkilökohtaisena vittuun on sillä, että joku on selvästi tehnyt tän mua varten. Just relax. Stop torturing yourself. You have a gift. Fuck it. No niin, ja tässä taas jumalauta hirveet morkikset tosta. When a door closes, Kukaan ei tykkää musta. or something like that. Okay, girl, you don't get a photo op like this every day. But first, let me take a selfie. Mitä tää jätkä tekee naisten vessassa? It's cool, Nathan. Don't stress. You're okay, bro. Just count to 3. Don't be scared. You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss. So what do you want? I hope you check the perimeter, as my step-ass would say. Now, let's talk business. I got nothing for you. Wrong. You got hella cash. That's my family, not me. Oh, boo-hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them. Jotain mafia Man, I jäseniä. can see the headlines now. Leave them out of this bitch. I can tell everybody Loistavaa Nathan Prescott is a ääninäyttelyä. punk Loistavaa ass who plays like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. What are you doing? Come on, put that thing down. Everyone should tell me what to do. Mitä helvettiä? People trying to control me. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! Miten tää tilanne eskaloitu näin nopeeta? Ja väitäks että tää jätkä vaan kävelee jumalauta pistooli tuon vyön alla? Ketään ei varmaan ihmetytäkään se, että sä ammut jonkun jumalauta yleisellä paikalla vessassa. Tota ei kuulu kukaan. Voisin ymmärtää, että jossain Bronxin tyylisessä paikassa. How can that be? I was in the bathroom. I held up my hand. And then I was back here. As he likely was. These pieces of time can frame us in I already heard this lecture. Now Kate is being hassled again. And if Victoria's phone rings, this is real. Shit! Can you give me an Sä tiesit, example että of toi tulee tapahtumaan, niin mitenkä se silti säpsäytti sua? black and white? Okay, if I'm crazy, I'm not crazy, I'm not crazy. Niin ja toi opettaja ei huomannut mitään, kun toinen vappaa Niin, sen kameran lattialle. Opettaja on sillä, että aha, sun kamera ei Hold haittaa. to rewind. We have to go back in time! Marty, it's your kids! We gotta go back in time! Tähän se paluu tulevaisuuteen teeman musiikki soimaan. I did it. I actually did it. I'm not crazy. I'm a human time machine. A process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face. Very good, Victoria. Mä kuolen joka kerta vähän sisällä, kun mä kuulen tot. People's faces. Tää antoi just äsken meille vastauksen. Joten mitä meidän täytyy tehdä? Meidän täytyy mennä kertoon se vastaus menneisyyteen! Miksi se voinut kertoa vasta aikaisemmin? Ei sillä varmaan noin lyhyt muisti. Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portraits? Ja ne antaa ton vastauksen. Sulla ei oo mitään vaihtoehtoa. The Daguerrean process, invented by a French painter named Louis Daguerre. Tääkin on se, mihin mä käyttäisin, jos mulla olisi kyky kelata aikaa taaksepäin, niin tää on just se, mihin mäkin käyttäisin jumalauta. Ei varmaan kannattais katsoa vittua lottoa saatana ja sen jälkeen mennä tekemään sitä aikaisemmin. Ei kun mä huijaisin luokassa ja antaisin vastaukset, mitkä muut kertoi just äsken. You can learn more when you actually finish reading the assigned chapters. Max is so far way ahead of everyone.
Niin, koska se nyt sattuu tietämään ton yhden jumalauta triviaalisen informaation pätkän, niin se on paljon teitä muita viisaampi. Mulla on vähän semmonen fiilis, että tää on aika paska opettaja. Well, look at him, he looks like an asshole! Kattoo nyt sitäkin. Max, you are not crazy. You are not dreaming. It's time to be an everyday hero. Max? Ja mun lasittuneet ton silmät. John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Yllättävää sinänsä, että vittu... Go on. Vittu toi siteraa tai jotain se vittu satana hippijumalaa. Mä meinasin just sanoa, mua ei mikään muu taas vitota tässä niin paljon kuin se, että jumalauta... Tää jätkä kans heittelee tuollaisia tyhjiä sitaatteja. Photography's future. No niin, ja nyt me annetaan toi sama quote. I'm on top of it. I think John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Max, you're on fire today. All the right answers, good. Make sure you finish working on it by today. I have faith in you. Niin, jos sä vaan jauhat jotain puoliretorista paskaa jollekin, niin sä pääset sillä elämässä eteenpäin. Vittu mikä opetus tässäkin. No, niin. Mä just olin sanomassa, että onpa näillä hyvä opettaja jumalauta. Tääkin varmaan makaa jossain katuojassa niinku parin vuoden päästä näillä elämänopeilla. Mä luin tän joskus kirjasta ja mä veikkaan, että tää on viisas juttu. Joo, mutta se on siihen on ihan syy, että miksi on keksitty tää sanonta, että sitaatit, mua järjen oiva korvike. No niin, nyt äkkiä vessaan pelastaan se henkilö, että sitä ei ammuta. I washed my face. Ei, kun sä katsoit aluksi sitä kuvaa. Miten sä unohdit tän nyt jo? Butterfly flew in. And I took a photo. Ja... Tää nyt jo unohti, mitä tapahtuu seuraavaksi. Ai niin joo, nyt tää yksi murhataan. Mä unohdin sen ihan täysin, vaikka se olisi tärkein juttu. Miten täällä on näin huono muisti? Okei, mitä me tehdään? Firebell! I need a hammer to break it open. You are going to get in hella more trouble for Looks like Samuel forgot to take the cleaning cart out of here. Se on yhtäkkiä vaan vasara. Niin. Mitä se tekee? Oh shit, I can't let this happen. If I can reverse time again, I can help her. Me mennään takas menneisyyteen! Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! No yhtäkkiä se ei enää oo täällä. Shit! Koska se on meillä kädessä jo valmiina. Nobody would ever even miss your punk ass. Hammer time! Ja siihen se loppuu. Onko jumalauta surkea lopetus demolle, mitä oot ikinä nähnyt? Hei, sä sait muutettua menneisyyttä. Loppu. Outside of the